Kapatıp YouTube videomu şimdi. İnsanlar zaten buradan Zaten Twitter'ya Aga epäilmät kuunnella Facebook-sään. Hän on tarvittu hammustamaan ja kaksi viikkoa semmoisen käytön jälkeen hänen oli näytö Facebookiin, mutta hei. Haluat ostaa tätä hammustamaan. Tämä puhutaan siitä. Tervetuloa videon pariin. Ottaa päivä tervetuloa ottaa YouTube-videon menettävä saman. Onko se jälkeen elämää? Onko juhannuksen jälkeen elämää? Toivottavasti. Ihan kun ei vissi viisi ihmistä hukkunut. Hyvä tee ja elämäksi. Hyvä tee, kun ei mennä vaan viisi. Ei pidä apua ja opetuksen ihmiset. Ei pidä päällä taikka sitten. Ja kun menee vielä löytyy kaikki. Sekin pitää erottaa aiheutta maailmassa katsoa. Noitako ne jänne uusi sieltä muuta. Hauskaa, mukavaa, jene. Ja kesästä. Tuosta videon päätä. Ajattelkaa vähän oskuvaa, mutta se on koko tästä lämmitin. Toki on se kuvaa joo, mutta on vaan on järkettävä hiki, mitä ne viitettiin. Ja mukaan tuolta reikosta, niin viit. Mä sen pari päivänä trehtiin. Jees, joku Instagram, ei ollut siellä. Twitter lähti, oli järkyttynyt siitä, kun hän oli käyttänyt sen ensin kerran hammustahnaa ja hänen aloitin suositella sitä hammustahnaa. Jonkin ajan kun ottaa vierailussa Facebookissa ja hän järkyttyi siitä, että hän on tarjottu tyntyvä mahdollista ja miettii, onko hän saa kuuntelua edellä, mutta ihmiset tullaan somen kaikkea. Kuvia, jene, juttuja. En mä päässä jokaisen kaikkea syyttelemään. Etsiä. Tattelee, että ottaa. Siinä sitten käydään. Ja tiedä kauppaa ja muuta, mutta kaikkea vastaavaa. Ja siinä. Jos on tätä brändiä, vaikka sen. Otakko jo Instagram-kuvan, vaan kun mä sen sanon, kun paisit päämään ja se on joku. Meillä on sukkaa julkisella esimerkki. Olkaan joku laulajapapalle. Se oli laita Instagramin kuvan, missä on ollut uudet kengät. Naikin uudet kengät ja osaa se jo. Ja se oli tota. Mä olin sukkaa Instagramissa ja hetken kuluttua sitten. Joku olisi kommentoin täsmään kai oikein. Kun kengät on koskaan noin suunnistun kuva. Katson kuukautelun hetken aikaa oikein. Jees, tuolla on noin kengät ja se on hyvä. Ja tämmöstä. Ja miettikää somen laitetta, ei vaan muuta. Katsotaan se muuta hyviä uusista löytyy. Jos katsotaan juhannuksen liittyviä uusia. Tää on mukavia uusia. Oi. Tää hyviä juhannuksen liittyviä uusia. Jeps. Kiitos katsotaan videon. Kommentoista tilaa, tykkää töitä. Tää on myöhempi aihevideo. Tänään. Tästä aiheesta, eli aihevideosta. Joku sitä nettiin kuvia someen ja niin. Sitten Facebook tai Instagram saattaa tietää. En tarkkaan mitä hammasta merkkiä. Siinä ihminen, joka käytetään siellä kuluntasopuolella. Hei. We'll be right back.
Tämä. YouTube. Kanava. Eli. Isä. Hämäinen. Come on, dance.